Moro, mä Tere ja tässä tulee muutama sananen sosiaali- ja terveyspalveluiden katastrofaalisesta tilanteesta. Tai pikemminkin siitä, miten Marinin hallitus on omilla ideologisilla toimillaan sokeasti ajanut meidän sote-sektorin aivan järkyttävään tilanteeseen. Nimittäin muutama päivä sitten tuli tieto, että uuden lastensairaalan tilanne on jo niin vaikea, että lasta ei voi jättää sairaalaa yksin. Esimerkiksi teho vakava henkilöstöpula johtaa siihen, että vaikkapa sydänleikkauksia on jouduttu perumaan ja siirtämään. Ja tämä tietenkin tarkoittaa suomeksi sanottuna sitä, että meidän lapset, jotka tarvitsevat tehohoitoa erilaisten leikkausten takia esimerkiksi, niin heidän leikkaukset siirtyy ja he joutuvat hengen vaaraan sen takia, että tilanne on näin hemmetin vaikea. Myös päivystyksestä, päivystysruuhkista puhuttiin jo viime vuoden puolella. ja, ja tuota, Osassa päivystyksistä tilanne on kaoottisen vaikea, ja pääosin tämä ongelma kytkeytyy äh, Marinin hallituksen tekemään hoitajamitoitukseen, äh, koska hoitaja äh, Mitoutuksen seurauksena useat vanhukset on jäänyt ilman luvattua hoitopaikkaa, tuhansia petipaikkoja on vapaana, koska niitä ei saa pitää auki hoitajamitoituksen noston takia, niin näiden vanhusten vaivat kroonistuu, he hakeutuu päivystykseen ja lopulta sitten niin, että päivystykset ruuhkaantuu, koska siellä hoidetaan asioita, joiden ei alkujen pitäenkään pitänyt edes kuulua sinne päivystyksen hoidettavaksi. Eli tilanne meni Tismalleen just niin kuin mä sanoin esimerkiksi helmikuussa vuonna 2020. Eli siis ennustin miten tässä hommassa tulee käymään. Harmi kyllä, tilanne meni niin kuin mä ennustin, mutta ei tätä nyt ollut hirvittävän vaikea nähdä. Ei tätä hoitajamitotusongelmaa missään tapauksessa kyennyt kukaan ratkaisemaan millään hoitajamitotuksen nostolla, vaan kyse oli laadullisesta ongelmasta, joka hoidetaan sitten erilaisilla tavoilla. Mutta näiden hoitajamitotuksen noston seurauksena niin esimerkiksi Attendo joutui irtisanomaan suurimman osan hoivakotiensa sopimuksista ja sitten rupesi neuvottelemaan niitä uusiksi. Tietenkin tähän liittyy myös. Myös tuota, inflaatio ja niin edespäin. Ja, ja, tuota, kaikki tämä yhdistettynä toisiinsa niin on johtanut siihen, että tämä koko meidän sosiaali- ja terveysjärjestelmä on jonkinlaisessa romahtamispisteessä jatkuvasti. Ja, ja, tuota, ensimmäiset oireet lasten, lasten leikkausten siirtymisen lisäksi ja päivystysten ruuhkautumisen lisäksi on myös se, että et, tuota, ihmisiä alkaa ikävä kyllä kuolla. Totta kai ensin ongelmat kroonistuu, mutta sen jälkeen joku maksaa hengellään. Ja esimerkiksi tuolla tota, suomessa niin kävi niin, että 87-vuotias nainen löytyi kotoaan kuolleena ja 76-vuotias miehensä hyvin huonokuntoisena. Ja käytännössä tässä oli tapahtunut niin, että kotihoito oli jättänyt nämä ihmiset riutuman tänne. Eli toisin sanoen toinen näistä vanhuksista kuoli kotiinsa nälkään. En nyt lähde hoitajia osoittelemaan sen enempää sormella, mutta, mutta on vaikea olla näkemättä, että kaikki nämä jutut hoitajamitoituksista eteenpäin, niin nämä kytkeytyy toisiinsa tavalla tai toisella. Ja, ja tuota, me voidaan miettiä, että minkälainen hulabaloo olisi käynnissä, jos olisi edelleen porvarihallitus ja, ja joku vanhus olisi kuollut äh, kotiinsa nälkään tai että lasten teho-osastojen vakava henkilöstöpula uhkaisi lasten terveyttä, tai että päivystykset olisi kriisissä, tai että ihmiset sote-sektorilta irtisanotus kilpaa, koska siellä ei enää pysty työskentelemään. No me kaikki muistetaan, se, se, kun, kun kävi Esperikeerit silloin aikanaan ja, ja tota, vasemmistopuolueet ammattiyhdistysliikkeen tuella teki tästä hoitajamitoa, hoitajamitoituksesta itselleen eduskuntavaaleihin 2019 vaaliteeman, niin sitten saatiin hoitajamitoitus. Ja silloin oli hirvittävä hulapalo, kaikki muistaa sen. Mutta mitä nyt, kun vanhuksia kuolee, nälkä, tai vanhus on kuollut nälkään kotiinsa, tai, tai lasten terveyttä uhkaa nämä, tuota, vasemmistohallituksen uudistukset, niin oletteko kuullut mitään hirvittävää ää, mekkalaa? Varsinkaan esimerkiksi Tehyn tai Superisuunnalta, jotka oli aivan primusmoottoreita tässä mitoituksessa. Ette tietenkään, koska lopulta vasemmistopuolueille ja ammattiyhdistysliikkeelle tämä vähäosasten ja, ja sairaiden ongelmat ja, ja tota, terveys, niin ei merkitte lopulta yhtään mitään. Kyse on heidän omasta vallanhimostaan eikä mistään muusta. Uh, vielä huolestuttavampaa kuin ammattiyhdistysliikkeen ja vasemmistopuolueiden häikäilemättömyys tämmöisissä asioissa on se, että kuinka vähän he ymmärtää lopulta tätä, uh, tätä tilannetta. Esimerkiksi Krista Kiuru joutui nyt vihdoin ja viimein 7. Uh, päivä ensimmäistä kuluvaa vuotta myöntämään, että alueelle myönnetyillä rahoilla ei tulla pärjäämään. Eli siis näille uusille hyvinvointialueille myönnetyillä rahoilla. Uh, nämä alijäämät on noin 900 miljoonaa euroa ja, ja tästä ongelmasta siis on tullut, hallitukselle takuvarmasti tietoa siitä lähtien, kun nämä alueet on perustettu. Mä muistan syyskuussa 2021, kun tuota Länsi-Uudenmaan virkailijat tuskaili meille infotilaisuudessa, että rahat ei riitä. Ja, ja koko alue aloittaa muutenkin toimintansa valmiiksi alijäämäisenä. Mutta ilmeisesti vasta nyt Krista Kiuru on ymmärtänyt tilanteen vakavuuden, mikä tietenkin herättää kysymykseen, että missä se pää on ollut kaiken tämän ajan, jos näitä ilmiselviä asioita ei ole tähän mennessä äh, nähnyt. Mutta tuota, tässä ollaan, ja en tiedä, että onko, onko mun matematiikassa vikaa, vaikka Ristakiurun matematiikassa, mutta jos hyvinvointialueet ilmoittaa, että alijäämä on 900 miljoonaa euroa, ja äh, Kiuru laskeskelee, että seitsemällä sillä pärjättäisiin, niin no jokainen vetäköön omaa johtopäätöksensä. No toinen tuota, syyllinen tähän tilanteeseen on pääministeri Marin, joka ilmoitti viime elokuussa, että on valmis harkitsemaan hoitajamitoituksen voimantulon lykkäämistä. Mutta kysymys on se, että jos ymmärtää, että hoitajamitoituksen voimantuloa on pakko lykätä, jotta tämä tilanne ei kriisiydy entisestään, niin eikö tästä olisi looginen johtopäätös, että se hoitajamitoitus peruuttaisi kokonaan ja siirryttäisi johonkin järkevämpään malliin tämän vanhuspalveluiden hoivan laadun takaamiseksi. Esimerkiksi semmoiseen. Äh, mitä minä aikoinaan esitin. Eli tehdään järkevä laatustandardi ja panostetaan siihen äh, tota, tilaajavastuun toteutumiseen. No. Äh, Yhtenä Seppänä ja Sopan kehittäjänä on ollut tietysti ministeri Linden, joka oli Husin entinen toimitusjohtaja. ja Hän on tietenkin ollut huolissaan päivystysten ruuhkista kanssa viime elokuussa, mutta ei hänellä ole tarjota asian minkäänlaista auttavaa kättä, kun hän oli muistaakseni tuohon aikaan istuva perhe- ja peruspalveluministeri. Niin. Ei hänellä ole mitään. Hän on tehnyt vuosikausia töitä tämmöisen ongelman luomiseksi, ja sitten kun ne ongelmat kaatuu syliin, niin hänellä ei ole tarjota minkäänlaista auttavaa kättä. No en, en ihmettele, mutta onhan tämä aivan helvetin vastuutonta. Ja sitten tietysti ministeri Paatero näistä hoivayhtiöiden halusta korottaa hintoja, kun esimerkiksi Attendo oli neuvottelemassa näitä sopimuksiaan uusiksi, niin hän ei siis ymmärrä. Hän ei yksiselitteisesti, yksi, yksi hän ilmoitti, että hän ei ymmärrä, mistä tämmöinen hintojen korotuspaine johtuu. No, jos ei ymmärrä, niin ei ymmärrä. Jos ei ymmärrä, mitä inflaatio tarkoittaa, jos ei ymmärrä, mitä hoitajamitoitus on tehnyt vanhuspalveluille, jos ei yksinkertaisesti ymmärrä, mitä omien tekojen seuraukset on, niin sitten ei ymmärrä. Mutta ehkä silloin ei pitäisi myöskään olla ministeri. Menee ja tiedä. Ja kun kaikki menee päin persettä, siis et, et kun... Kaikki keskeiset ministerit vaikuttaa olevan täysin epäpäteviä siihen, mitä he on tekemässä. Oli kyse sitten Krista Kiurusta, Sanna Marinista, ää, Aki Lindeenistä tai ää, Sirpa Paaterosta. Niin, mitä tehdään, kun kaikki romahtaa? No silloin tietenkin veronmaksajien rahoilla ostetaan itselle tämmöinen kiva pikkuinen tsemppikampanja uusien eduskuntavaalien alla, jos vaikka olisikin semmoinen riski, että ihmiset haksastaisi tämmöiseen propagandaan. Ja valtioneuvosto käytti 300 000 euroa tämmöiseen julkiskampanjaan, joka ylistää sote-uudistusta tämmöisten uutisten alla, kuin esimerkiksi, että lapset on jäämässä ilman ää, henkensä pelastavia leikkauksia, vanhukset riutuu koteihinsa ja niin edespäin ja niin edespäin. Onhan tämä aivan täysin vastuutonta, voi hyvään tähän. Ja niin kuin mä sanoin jo lokakuussa 2019 omassa Facebook-päivityksessä, niin tässä on, on luotu tästä hoitajan esimerkiksi tämmöinen kuolleen miehen kytkin. Että lopulta kaikki ne ongelmat, joita näillä uudistuksilla, sote-uudistuksilla ja hoitajan mitoituksilla on luotu, niin... Ne käytännössä kaatuu vasta seuraavan hallituksen syliin. Ja, ja silloin ihan takuu varmasti me tullaan oppositio, vasemmista oppositiosta kuuleen hirveä huuto siitä äh, kylmäävästä leikkauspolitiikasta ja kaikesta muusta, äh, mistä kuultiin esimerkiksi silloin ennen hoitajamitoituksen voimaan tulee silloin ennen viime eduskuntavaaleja. Mutta tämmöisen himmelin on meidän vasemmistopoliitikot luoneet. Ymmärrystä ei ole, ei tajuta, ei ymmärretä, ei käsitetä. Ja, ja silti ollaan eduskuntavaaleihin menossa lupaamalla kaikille kaikkea kivaa. Samalla kun budjettivaje on 10 miljardia euroa valtiolla ja kestävyysvaje kroonistuu ja pahentuu entisestä. No, miten nämä sosiaali- ja terveysalan ongelmat sitten ratkaistaan? No aivan ensimmäisenä tietysti hoitajamitoitus täytyy purkaa ja täytyy siirtyä siihen laatustandardiin, mistä mä oon aikaisemminkin puhunut. Panostetaan sen kehittämiseen, otetaan ammattijohtajat tekemään laatustandardit, kehittää prosessit ja jalkauttamaan ne. Siellä niitä isoja säästöjä on olemassa. Toinen asia on, että joko kunnat tai alueet puretaan kokonaan. Ää, ei me tarvita kahta tämmöistä hallinnon tasoa, vaan jommat kummat poistetaan ja siirretään kaikki tehtävät sitten ää, joko kunnille tai alueelle. Esimerkiksi soteen suhteen voitaisiin kaikki tehtävät siirtää ministeriölle, koska ei me tämän kokoisessa maassa tarvita useita tarvita tuota, aluetta, mitään hyvinvointialueita, vaan kaikki voidaan kyllä hallinnoida minist yhdestä ää, ministeriöstä käsiin. Ja sitten erittäin tärkeä asia on se, että virkasuojaa täytyy keventää koska iso osa näistä ongelmista johtuu virkasuojan piilossa ja suojassa olevista julkisen sektorin johtajista, jotka eivät yksinkertaisesti osaa johtaa. Eivät saa henkilöstötyytyväisyyttä kuusiin, eivät saa näiden... Toimijoiden työkulttuuria kuntoon, eivät kykene luomaan tehokkaita prosesseja, säästämään rahaa ja niin edespäin, joten virkasuoja on yksinkertaisesti kevennettävä. Ja jos sitä tulosta ei rupea tulemaan, niin isolla luudalla sitten vaan porukkaa helvettiin ja uusia johtajia, vaikka vähän isommalla palkalla sitten duuni. Mutta kunhan on niin sanottu johtajasopimus, eli tulos tai ulos. Siinä on kans aivan keskeinen asia, millä suomalaista julkisen sektorin johtamista pystyttäisiin parantaa ja tai koko sotehimeliä sektorin budjetti ja, ja tuota, tasapaino pelastaa. Mutta tässä nyt muutama. Näitä ratkaisuja on varmasti hirvittävän nippu muitakin, mutta toivon tietenkin, että et, et kun tilanne on näin katastrofaalinen, niin, niin korjaamiseen auttaa myös se, että äänestetään eduskuntaan oikeita ihmisiä. Ja olen tietysti ehdolla tulevissa eduskuntavaaleissa ja toivon tukeanne ja niihin kamppailuihin. Toivottavasti viette hyvää sanaa eteenpäin ystävillenne uudella maalla, että Tereä kokoomuksen riveissä kannattaa äänestää. Mutta sen pidemmittä puheitta tällä kertaa täältä tähän, se on moro.